Meidän kaikkien on osallistuttava vihreämmän tulevaisuuden rakentamiseen. Meidän vastuullamme on tehdä huomisesta parempi ilmastolle. Yhteiskuntina hyödymme jo tekemästämme työstä, mutta emme voi jäädä lepäämään laakereillemme. Meidän on kysyttävä itseltämme, ovatko kaikki jo mukana? Sopiiko siirtyminen vihreään talouteen kaikille? Riippumatta siitä, millä alalla yrityksesi toimii tai missä päin asut. Onko vihreämpi tulevaisuus vain niille, jotka asuvat kaupunkien tuntumassa? Vain pienten koneiden käyttäjille? Onko vihreä siirtymä vain niille, jotka pystyvät sopeutumaan tilanteeseen tänään, vai niille, jotka odottavat tulevaisuuteen ja täydellistä teknologiaa? Saammeko kaikki mukaan siirtymään vihreään talouteen? Luommeko ratkaisuja, jotka ovat realistisia, taloudellisia ja palvelevat kaikkia toimialoja ja yhteisöjä? Saammeko mukaan myös ne, joille siirtymä on hankalaa ja sotkuista, mutta joiden siirtymisellä on eniten merkitystä? Kysykäämme itseltämme, teemmekö asioita oikein? Olemmeko mukana pitkällä aikavälillä? Onko meillä suunnitelmissamme sekä helposti saavutettavia voittoja että kovaa työtä vaativia tavoitteita? Onko meiltä unohtunut jotain tai jotkut? Cosan Gas on sitoutunut luomaan vihreämpää tulevaisuutta. Meidän nestekaasuratkaisujemme ansiosta perheet ja yritykset voivat elää ja tehdä töitä edullisesti, tehokkaasti ja luotettavasti, missä vain haluavat. Nestekaasu merkitsee vihreämpää elämää niin meille kuin teillekin.